Mulla on täällä nyt poikkeuksellisesti Seppo Suominen haastateltavana. Nyt on ensi ilta pikkupojista takana. Minkälainen tuntua on ja minkälainen fiilis? No, ihan siis todella hyvä, koska mä tiedän sen, kuinka paljon tässä on ollut työtä niin tuottajilla, taustaryhmille kuin sitten totta kai kaikille näyttelijöille, ohjaajille. Ja nyt kun me saatiin tämä ensi ilta, niin se on aina semmoinen, mihin aina pyritään. Ja ensi ilta onnistui mun mielestäni ainakin todella hyvin. Joo. Tosi mielenkiintoista oli katsoa sen. Mä olin nähnyt sitä alkupuolta vaan pelkästään. Ja nyt mä näin sen toisen puoliskonkin sieltä. Että ihan mielenkiintoinen homma. Ja miten muuten provinssilla niin kuin kesä jatkuu sitten muissa paikoissa? No joo, kesähän jatkuu sillä tavalla, että meillä on Mustiolinnan kesäteatterissa on ensi ilta huomenna, 1.7. ja Tikalanmäen kesäteatterissa meillä on ollut jo 16.6. ja sitten on koko kesähän me mennään ihan tonne puoleen väliin elokuuta asti. Et joka viikko on useampia näytöksiä? No, on yli 90 esityskertaa tänä kesänä. Kaikkia joo. Onko suunnilleen joka illalle jotain? Joo, ei tarvi miettiä mitä tekee. Hyvä. Kiitos Seppo sulle oikein paljon. Palataan. Kiitos. Moi. Kiitos itselle. Moi.